No niin. Tämä ensimmäinen video on nyt ehkä vähän tällainen testi, että miten nämä mikrofonit toimii. Halusin tänään puhua jonkinlaisesta pysähtymisestä, rentoutumisesta joogan avulla ja oman hengityksen rentouttamisesta. Ja se, miten me hengitetään, niin sillä on tosi suuri vaikutus meidän koko hyvinvointiin, niin fyysiseen kuin psyykkiseenkin. Me kaikki hengitetään automaattisesti, myös silloinkin, kun me ollaan tajuttomana. Hengittäminen on ihan, siis se tapahtuu automaattisesti, että sitä ei tarvitse miettiä ollenkaan. Se vaan tapahtuu. Mutta silloin, kun me ollaan stressaantuneita ja kovan kuormituksen alla, niin meidän hengitys muuttuu pinnalliseksi. Ja pallea, joka on meidän pääasiallinen hengityslihas, ja pallea on myös yksi ensimmäisistä lihaksista, mikä reagoi tunteisiin, eli siihen, miten me tunnetaan. Tunnetaanko me iloa, surua, pelkoa, mitä tahansa, niin se pallea on yksi ensimmäisistä, joka reagoi niihin tunteisiin. Eli hengitys ei ole vaan semmoinen, mikä tapahtuu automaattisesti, koska hengityksen avulla me voidaan vaikuttaa siihen palleaan ja sitä kautta meidän koko kehon ja mielen hyvinvointiin. Mulle tämä hengitysteema on ollut jotenkin hirveän tärkeä, tai siitä on tullut semmoinen, mihin mä oon halunnut perehtyä. Ja mä myös mun omassa joogan opetuksessa puhun tosi paljon hengittämisestä. Mä tiedän, että monille ihmisille se omaan hengitykseen keskittyminen on oikeasti aika vaikeeta. Varsinkin täällä länsimaissa, mä pystyn puhumaan nyt vaan suomen tai tämän, niin kuin, mitä on täällä havainnoinut, niin se on haastavaa ja se voi olla haastavaa erinäisistä syistä. Ja aina hengitysharjoituksen tekeminen ei yksin ole kannattavaa, jos on esimerkiksi tosi paljon käsittelemättömiä traumoja, niin silloin pysähtymistä ja hengitystä kannattaa kokeilla ihan esimerkiksi ammattilaisen kanssa. Nykyisin monet psykologit esimerkiksi on myös perehtyneitä meditaatioon ja sitä kautta heillä on myös se toinen ammattitaito siinä, että miten pystyy käsitellä niitä traumoja siinä. Ja jos sä tiedät, että sulla on sellaisia, niin suosittelen tekemään hengitysharjoituksen jonkun oikeasti ammattilaisen kanssa. Mutta se, mistä mä puhun, kun mä puhun hengittämisestä, niin mä puhun sitä kautta, miten paljon meillä on esimerkiksi ihan tavallisessa elämässä niitä kuormitustekijöitä. Ja mitä vanhemmaksi tulee, niin sen enemmän kaikki stressi, kiire, perhe-elämät, työt, opiskelut, kaikki vaikuttaa kaikkeen, meidän kehoon, meidän mieleen. Niin siksi mä haluan puhua hengityksestä, koska hengitys on ilmainen ja nopea, helppo tapa. En sano, että kaikissa tapauksissa helppo, mutta sitten kun sen oppii, niin se on helppo tapa rauhoittaa sitä hermostoa ja oikeasti kertoo sille sun keholle, että kaikki on hyvin, että mulla on kaikki hyvin tässä tilanteessa. Ja siksi hengitys on mulle tosi tärkeä. Ja mä voisin jakaa tässä oman kokemukseni hengittämisestä, niin se ehkä auttaa avaamaan sitä, että miksi mä oon nyt tässä tilanteessa. Mä tein ensimmäisen kerran hengitysharjoituksen, kun mä olin, siitä on ehkäpä 6 vuotta aikaa. Ja se tuntui tosi vaikealta,
Musta tuntuu, että mä en pysty yhtään pysähtyä. Ja mä ajattelin, että ei tää ole yhtään mun juttu. Ja mä jätin sen siihen. Vaikka mä toisaalta tiesin koko ajan, että sellainen pysähtyminen saattaisi tehdä hyvää, mutta se oli tosi vaikeaa. Mun keho kävi niin ylikierroksilla. Ja mä tarvitsin uupumisen. Eli mulla tuli ihan täysin seinä vastaan. Ja vasta siinä kohtaa mä opettelin hengittämään. Se saattaa kuulostaa hassulta, että opettelee hengittää, mutta mä opettelin hengittämään. Ja siinä kohtaa, kun mä olin ihan siellä syvässä uupumuksen kourassa, niin mä olin muutaman viikon vaan levännyt. Ja ehkä siinä kohtaa oli jo se pahin tavallaan väsymys taittunut ihan vaan sillä, että ei tehnyt mitään, niin sitten mä aloin miettiä sitä hengittämistä. Ja kävin silloin työterveyspsykologilla ja hänen kanssa puhuttiin meditaatiosta ja yleensäkin hengitysharjoituksista ja semmoisesta tietoisesta pysähtymisestä. Ja sitten mä ajattelin, että no kun toi ammattilainenkin sanoo noin, niin tässä on nyt pakko olla jotain perää. Ja mulle hengitysharjoitus oli tosi vaikea sillä tavalla, että mä vaan istun näin ja suljen silmät, koska mun keho kävi niin ylikierroksilla ja se pysähtyminen oli vaikeaa, koska mä en ollut koskaan ennen pysähtynyt. Mä en ollut kohdannut mun tunteita, mä en ollut kohdannut mitään, mä olin työntänyt kaikki pois. Ja sitten kun tuli se uupumus, niin ne kaikki vyöry samaan aikaan mun päälle. Sen takia pysähtyminen on usein vaikeaa, koska siellä saattaa olla jotakin, mitä sä et ole kohdannut. Mulla auttoi jooga, ja koska joogassa yhdistyy hengittäminen, niin se oli mulle semmoinen, mikä avasi mulle ihan uuden maailman. Joogassa keho saa liikettä, tuntemusta, niin mun ajatus ei ole pelkästään tässä mun kehossa ja hengittämisessä, vaan kun mä liikun ja hengitän, niin mun tavallaan mieli pystyy myös välillä olla jossain muualla kuin siinä pelkässä hengittämisessä, eli mun kehossa. Pikkuhiljaa mä aloin huomaamaan, että kun mä teen joogaharjoituksen, niin mun keho alkoi ikään kuin antaa periksi. Ja mitä enemmän mä tein joogaa, niin sitä enemmän mä huomasin, että mä pystyn hengittämään ilman, että se tuntui tosi vaikealta ja epämukavalta. Ja nyt näin 4 vuotta myöhemmin mä oon tilanteessa, että mä pystyn aamuisin, kun mä herään, niin mä tuun mun joogamatolle ja mä istun ja hengitän ja mä pystyn tekemään sen. Ja nykyään hengitysharjoitus antaa mulle samanlaisen piristeen kuin aamukahvi. Mä en ole luopunut mun aamukahvista, mutta hengitysharjoitus yhdistettynä kahviin on tosi hyvä omasta mielestä. Ei tarvitse kaikkien juoda kahvia, mutta se, että mä hengitän aamulla, niin musta tuntuu, että mun aivot saa happea, mun keho herää unien jäljiltä ja ehkä mikä parasta, niin mun mieliala on ihan älyttömän hyvä. Mä oon myös oppinut kohtaamaan mun tunteet, mä uskallan istua niiden kanssa. Jos mulla tulee joku epämukava tilanne elämässä tai vaikeakin tilanne elämässä, niin mä nykyään uskallan istua niiden epämukavien tunteiden kanssa. Mä uskallan ottaa vastaan sen, mitä elämä antaa mulle just siinä hetkessä. Ja uskaltaa vastaanottaa ne kaikki elämän värit, mitä elämä antaa, koska elämä ei ole koskaan ruusulla tanssimista pelkästään, eikä pelkkiä ilotulituksia, vaan elämässä on oikeasti kaikki mahdolliset värit, ja niin saakin olla ja niin kuuluu olla. Siksi hengittäminen on mulle tosi tärkeä juttu, ja mä haluan itse viedä eteenpäin omalta osaltani sitä, että miten paljon sillä hengittämisellä voi vaikuttaa sun omaan hyvinvointiin. Ja sä voit aloittaa sen hengitysharjoituksen ihan oikeasti vaikka minuutista. Ei tarvitse olla edes minuuttia. 1 hengitys, sekin riittää. Ihan vaan tunnustelet, miltä tuntuu.
Ja pikkuhiljaa se kehotietoisuus lähtee lisääntymään ja pikkuhiljaa sitä aikaa pystyy pidentämään. Mä kiitän, että sä kuuntelit tämän videon. Ihana, jos jaksoit kuunnella tänne asti. Mä oon vielä vähän surkea videoiden muokkaamisessa, joten tässä nyt tuli tällainen kokonainen pötkö. Mä tuskin tuun muokkaamaan tätä videoa mitenkään, koska mä koen, että mä haluan vaan saada tämän mun asian kerrottua myös muille ihmisille. Ja jos yksikin ihminen hyötyy tästä videosta, niin mun tehtävä on tehty. Mä kiitän, että sä kuuntelit tämän videon. Kiitos. Moi moi!